No niin, morjesta vaan, se on Jyssi täällä ja mä en tiedä yhtään miten tää kuuluu. Tosiaan. No. Ässi tulee takaisin. Niin. Mä en tosiaan tiedä yhtään miten tää kuuluu. Mä haluan testaa tätä. Huomaatte, mä oon pelannut tätä jo. No tätäkin jo, mutta tätä me silti mennään pelaamaan. Mä aloitetaan se alusta. Valitettavasti mikrofonissa tuli tällä hetkellä aika huono. Jaa, mä painoin jotain nappia, mitä mun ei pitänyt painaa. Tosiaan mulla on todella huono mikrofonissa tuppi. Näytä tätä. This is an accurate simulation of Gourmet Chef. Appu. We'll start by making some breakfast. Turn on the grill and let's get frying. Even though humans spend the entire night in a state of low power consumption, they still require food energy as soon as they wake up. Bacon and eggs provide a high energy taste ratio. Ah, mä ylikokkasin se. Haittaa. Okei, pippuri on tärkeä. Tää on suolaa, hyvä. Tärkeä. Pekonia, se oli. Perkele pakaa. Paljon pekonia joten. Paustetaan ne. Nyt ei tarvita enää. Joo. Paljon pekonia. Vähän grillin päälle. Täältä jostain löytyy. Now put your creations on the plate and you can ring the bell to send it out to the restaurant. Irhan. Tämä näyttää hyvin jännällä. The smoothie is one of the most efficient forms of human food. Simply take some of your inefficient solid food and put it through the blender. Okay. I got this. Smoothie. Tää kasvaa puu, missä on... appelsiini. Sitruuna. Puoli sitruuna. Tai muuten paha. Eno. Looks good. Pour it out into a cup and then we can serve it. Kormet krap. Täysmukillinen. Okei. Tärkeä kysymys. Missä mun kahvikeitin? Toi on kahvikeitin. Wow! Backing-issue. Human, might I trouble you for some tea and crumpets? Tea is a traditional human beverage consisting of heated water and flavor. Let's begin with heating some water using a kettle. Okay. Vettä kannuun, joo hyvä. Teepussi sekaa. Ja tuohon. Tähän se toimii, joo hyvä. Crumpets. Crumpets oli... Like most beverages, tea is best optimized for consumption by being placed in a cup. Yksit mä läpi! Sinne! Similar to tea, crumpets also require heat. Ihan tosi. Saatan osatakin sen ilmaisua puas. Pahun pää.
To cook flat items, humans use devices called toaster. Ei se joo. Voi. Olin nopeampi kuin sinä tällä kertaa. Hei, come on. Yep. Good enough. Toivottavasti tykkää. Tuolla leipäpala. Tiedä. Ai niin, tuolla leipäpala. As you can see, there are several different kinds we could make, but they all start with putting some water in the pot. Shit. Anna mä saakeli pannu takas. Now fill it up with whatever kind of ingredients you want. Whatever kind, okay. Mä en tiedä, että toi toimii. Sea kettle and grape juice soup. Okay. Just like Mombot used to make. Onks sä ihan varma? Eiks mun käsi on väärinpäin? Käännetään kontrolleria vaan. Next, create a vertical arrangement of organic elements. Humans refer to this as a sandwich. Sandwich. I like some sandwich. Mä otan täältä tätä tuoret leipää. Tehdään meikäläisen erikoista. Puolikas omena. Leipä. Puolikas appelsiini. Leipä. Tulee sitruuna. Leipä. Kuitenkin mikä hitto tuo onkaan. Leipä. Ja... Noi, maissi. Done. I'm trying to cut down on gluten, but that looks pretty sandwich. Mä vittu sä selität. Silmiä polttaa. Radio. Totally disco. I wish to have it prepared. Tää on mees. Mä en saa ranskalleen, se on ok. Kiitos. Kypsennän sen miedolla lämmöllä tässä. Kääntänen aktiivisesti, että sit tulee tosi hyvä. Pistää sen leipolla. No, well done, okei, okay, okei, okay. Pilataan sun pihvi. Se on sun pihvi, sä maksat tästä. Ja nyt, onks se nyt hyvä? Fuck! Se huomaa. Vintage grape juice. Tätä? Hyvä! Okei, täällä on ilmeisesti vaan uusia lukee. Oh.
Oh, thanks. Mun tuli mun pelialueen raja vastaan, se ei pystynyt enää. Tää on vaihtoehto hieno tää taika, kun sit tulee vaan lisää paskaa. Ah, fuck! Pitää kypsen tässä saatana pihviuudella. Sit puuttuu... Kypsen tästäkin vähän. Puolella lämmöllä. Hei, tänne lapo! Hei! Hello, it's my little Timmy Bob. Aa, ei skidejä! It's up! Bread, tomato, and cheese. Chefs would put their own twist on the dish. Mulla ei oo uuni! Mulla ei oo uuni. Let's begin by blending up some homemade tomato sauce. Ja miksi tomaatit on jääkaappi? Onks tomaatit jääkaappi? Delicious. Now apply sauce to bread. Sauce to bread. We are almost there. Combining the bread with some cheese in the microwave should fulfill all material requirements. Tässä mitään, tässä mitään. Se ei riitä meille. Hetkonen, maitoa. Jep, seems like it. Mikä pizza ei ole täydellinen ilman pekonia? Okei, se ei... Okei, mä saan pistää sinne mysteerijuttui. Olka se kun... Ja saatana mikro tää on! That looks like enough to supply the festivities. Send them off to the dining room. Mitä tajuu? Jos et tiedä, niin tää tää naamaa kuumentaa ihan perkeleen tämmönen headsetin päässä. I forgot to mention, little Timmy is deadly allergic to tomatoes. Could you make a special slice? Ole hyvä. Instead of sauce on your pizza, Timmy? I want sauce. Make me applesauce. All right. Yeah. Okay. The human will make you some applesauce. Go sit down now. Oh, meinaassa se, että missä on miljoonaa muuta asiaa, mitä mulla ei ole mitään muistikuvaa enää. One more thing. Timmy is also allergic to worms. Could you just serve the ingredients raw? Joo. Et sä mitään. Ja tekis mieli laittaa teille edes juustoa siihen. Mutta! Tämäriin. Maavaivat saatte jopa kukkakaalia. Mitä tuo ei ole, mutta me kuvitellaan, että se on kukkakaalia. Ei. Eat up, Timmy. The human made it special for you. There's tomatoes in here. I can taste it. Boss. Hey, human, can you help me out here?
I am trying to propose to my romantic partner. I want it to be a surprise. Can you hide this ring inside a sandwich or something? Mitä? Mitä? Mä teen sulle maailman parhaan leivän. There you go. That's great. One more thing though. I wanted to have some romantic music playing while I do it, but I forgot to burn this disc. Could you burn it for me? To show affection for one another, humans of the past would burn music onto primitive storage devices called discs. The details of the burning procedure have largely been lost. Oh, that'll be perfect. Thank you so much. Make sure you load the disc into the boombox and hit play before you send out that sandwich. Mä en tiedä, voiks mä tehdä niin, mut tehdään silti. En mä pidä siitä näin. Yep. Don't care. What's this, my dear? My sandwich feels much heavier than usual. Huh. That's interesting. I wonder if there's something different inside? Hey. What do you mean? What's this? Fuck. My sweet. I... Emotion. You. Will you... enter a legally binding partnership with me? Oh, of course. I'm the happiest spot in the world. Oh, wow. The answer was affirmative. The answer was affirmative. What the hell are you doing with this cake? Well, the kids are all finished with their pizza and they're ready for cake. Ei. We do get a free birthday cake, right? Nope. Maksa. It's a... Mä en oo maksanut mitään. We're morally obligated to provide free cake on children's birthdays. Good thing we have a microwave that can quickly mutate ingredients into food. Joo, mä oon samaa mieltä. Se on vielä ihan hyvä. Muistakaa 5 sekunnin sää, mitä sä siellä lattialla kävit kurkkimas, niin. Tätänä! Ilman kakku! Siinä on teillä ilmanen kakkosaakel. Toinenkin kananmunan. Vähän kauan. Ai! Siinä on! Saatte ruokunke! Sammutin se kyttilä. Mä voitin. Ei mitään, ota lahjakin. Näin sitä tarvii. Kiinni. Kiinni. Hei! Let's get going. Hey boss, that party left a huge pile of dirty dishes. We're gonna need your help to get through these. They're what? Pretty nasty, so make sure you use a good score to soap. What? Well, that's okay. That's it. I can't watch this. This is terrible. You finish up the laundry. What kind of freaking hell is this? Fuck, mä en saa rikkoa niitä, okei. Okay. No tota, mä kind of... go. Tylsää. Great, thanks for your help.
here. Kuvittaa, että mä näytän sun keskäinen. Koska mä yritin. You there. I need your help. The health inspector's on his way over and I don't think we're gonna pass inspection. You need to clean this place up. I make it safe and sanitary. Yeah. You can start by destroying all this old fruit. Destroying? That's cool. Okay, that's one thing taken care of. How about those sprinklers? See that little thing up on the ceiling? I got, got. See what happens. Mulla ei ole mitään! Missä olisi liekki? Tuntuu, että mä missään jotain ihan saatanan on näkyvää tällä hetkellä. I guess it's not working. Oh well, what are the chances of there being a fire in here anyway? Now we need to deal with any potential insect problems. Look around and see if you can find anything. Yikes, that's not good. You need to do something about these guys. Get out of here quick. Yep. Getting great. That should get rid of it, right? Well, I guess that'll have to do. Here comes the health inspector. Okay, everybody stop what you're doing. It's inspection time. Ja tekin se on... Interesting. Mielenkiintoista se on hyvä. That's questionable. Go fuck yourself! Alright then, I'll just tally these results. And it looks like you've passed this time. Oh, ihana! Phew, that was a close one. But now we can get back to business. Okay, yksi vielä. Hey, Chef! There's a bot here to film an episode of some... TV show with you? Hmm. Well, they say it was already booked ahead of time, so... Well, just do whatever they say. Yeah! Death! Hey, human! I'm TV Bot. We're doing a show on how these organic nutrient packs are made. So I just need to record some footage of you going through the various steps, okay? First step is to blend up this protein pill. Let's get a shot of you doing that. Mä voin syödä sitä. Ätsä, mä tyhjänä mun blenderi teit varten. Hey, okay! Great, that was good! Now let's get a shot of you putting this flavor packet in the microwave! In there, close the door and let me get a shot of the microwave running. All right, everybody's following along at home. We got our fully expanded. Beautiful. Now just pour that blended protein fluid onto the cube and we are done. I am not eating this. I know you're sure that about it. Hey, great job, human. Really appreciate it. Oh, one more thing. Can I get a shot of you eating it? Just nope. It's real delicious, alright? Ain't happening. Nope. Not eating it. Oops. Fuck. Okay, fine. Hey,
Thank you so much, human. This is some great footage. This episode's gonna be fantastic. No, eiköhän se riitä tältä kertaa. Reditsejä! Uhuhu! Okei, tää on itse asiassa aika paljon kreditsejä. Ah, fuck, se alkoi alusta. Hello, sulle. Grab a cartridge from the tray and let's go. Ei jos paljon puuttunut, mut no, se tehdään joskus muulloin ja kiitos kaikille tästä. Minä olin Juitsi, toivottavasti tykkäste. Laittakaa palautetta minkälaista ensi kerralla ja nähdään sitten ensi videon parissa. Se on moi moi!